Suomen partiolaiset on Suomen suurin nuorisojärjestö. Meillä on 65 000 jäsentä ympäri Suomen ja jäsenet kuuluu meidän lippukuntiin. Partioharrastusta tarjotaan ympäri Suomen. Partios tekee töitä noin 80 ihmistä eri puolilla Suomea ja partiotoimistoja on reilu 10. Trivara oli yksi meidän kilpailutuksen toimittajaehdokkaista ja ehkä merkityksellisin syy, miksi Trivara valikoitu, niin oli selkeä palvelukokonaisuus ja se, että meidän yksi suurimmista partiopiireistä oli jo ollut Trivaren asiakas, niin silloin oli tavallaan helppo saada niin kuin omasta porukasta semmoista referenssitietoa, että palvelu toimii ja se on siirrettävissä myös eri puolille Suomea. Ja se, että oli Tampereen toimistolla katsottu jo, että palvelu toimii, niin oli helppo myös lähteä rakentamaan mallia, jossa sama kumppani pystyy ratkaisemaan meidän perus IT-tukipalvelut niin Helsingissä kuin Rovaniemellä. Hinnaltaan Trivare oli kilpailukykyinen ja ehkä se, mikä eniten korostui sitten, vielä osoittautui ehkä sitten myös hyväksi valinnaksi, kun lähdettiin itse projektiin, niin se niin ratkaisukeskeisyys sen peruspalvelun lisäksi niin oli meille semmoinen selkeä lisäarvo, että saatiin niin rikastettua sitä toimintaa myös sen perus IT lisäksi. Trivare on ollut kyllä todella hyvä ja me ollaan oltu todella tyytyväisiä niin yleisesti siihen palvelutasoon, mitä on saatu, se, että miten helppo on ollut yhteyttä, ottaa yhteyttä sinne niin asiakaspalveluun ja riippumatta siitä, että kaveri voi vaihtua, niin siellä on kuitenkin tullut samanlaatuista palvelua ulos. Kun tehdään uutta palvelukokonaisuutta tai mallia, missä on sekä keskusjärjestö että partiopiirit ensimmäistä kertaa yhdessä, niin toivoo, että myös se kumppani onnistuu, koska silloin kaikki tässä onnistuu, niin on ollut ilo huomata, että Trivare on tavallaan siinä mielessä ne odotukset lunastanut ja on voitu tarjota se palvelu samanlaisena ympäri Suomen. Eli mä annan vahvan arvosanan tästä ensimmäisestä puolesta vuodesta, mitä on tehty. Ja sitten samalla se on nyt meidänkin tekemisen taso nostanut, että on saatu sitten itselle lisää ymmärrystä, että miten kannattaisi järjestää IT-tukipalvelut. Ja sitä seurataan aina aika ajoin, että miten palvelutyytyväisyys toimii ja minkälaisia ongelmia meillä arjessa ilmenee. Se toivottavasti vielä entisestään helpottaa sitä, että saataisiin kenties ne tukipyynnöt vielä alemmas ja sitten niitä asioita, mikä toistuu, niin ratkaistuu sitten alta pois. Että mä lämpöisesti suosittelen myös vastaavia järjestöjä miettimään IT-tukipalveluiden ulkoistamista ja skaalaamaan myös niitä palveluita sitten vaikka sinne maakuntiin tai alueellisiin järjestöihin, jos on jäsenjärjestöjä, niin miettimään, että Trivare voisi sopia tämän tyyppiseksi kumppaniksi kyllä vallan hyvin.